Tämä elokuva on omistettu Larun pyöräkaupalle. Hieno pyörä, mitä teet työksesi? Hieno pyörä, mitä teet työksesi? Hieno pyörä, mitä teet työksesi? Mennään nyt. Hieno pyörä, mitä teet työksesi? Mä myyn näitä pyöriä. No niin, nyt oli tullut Larun pyörän kykyjen metsästää paikalle, niin lähdin ihan uudella asenteella pyöräilemään. Ajoin näyttää kaikki maastopyöräilytaidot, mitä minulla on. Wow, alamäkeen. Mutta siis mentiin Kirkkonummelle. Siellä on kyllä tosi kivoja tällaisia reittejä. Kuvakulma vaihtuu. Wow. Oh yeah. Niin, että voi molempia käsiä tässä rentouttaa. Kaas löytyy joku retkituoli sieltä Kankalaan. Jos haluaa avata raskaan mäen jälkeen vähän keuhkoja, niin ottaa Marlboron ja taas röpöttää. Siinä Marko esitteli KTM elektronista maastopyörää. Kaikilla muilla oli tuommoiset sähköpyörät ja minulla oli luomupyörä. Sen takia minä hengästyin kovasti. Sykkeet oli tosi korkealla, niin kuin nyt pitkän aikaan ollutkin, mutta nyt siihen oli ihan ymmärrettävä syy, koska mentiin koko ajan ylä- ja alamäkeä. Ja siinä tuli minulle hiki, kun muut menivät niin kovaa niillä sähköpyörillä. Niin, ja Markon pyörässä on sellainen jalka, että se voi laittaa rennosti paikoilleen seisomalla. Mutta tämä Kirkkonummen rata on kyllä yksi siisteimpiä, missä olen käynyt. Näin hienoja maisemia sieltä löytyy. Ja sitten taas jatketaan matkaa alaspäin. Alamäkeen mennään hurjaa kyytiä. Jonkun verran oli märkää, koska eilen satoi. Meidän piti ensin mennä eilen. Tää laulaa ensin. Eilen piti mennä pyöräilemään, mutta oli liian kova sade. Ja sitten mentiin vasta tänään. Sitten siellä metsässä oli myös polkuja ja sitten taas kalliota. Siellä oli kiviä ja juuria. Tässä minua huijattiin, että kaikki muutkin ovat polkeneet tuolta pystyseinää. Se pystyy suoraan seinämään ylös, niin minä koitin. Vaikka ei kukaan muu ollut mennyt siitä. Sitten löytyi tämmönen lampi ja sitten huomattiin pois lähtiessä, että tänne ei olisi saanut tulla, niin sitten mentiin äkkiä pois. Pitää olla varovainen, ettei jos lähtee Kirkkonummelle, ettei joudu pois väärin paikkoihin. Ja sitten pyöräiltiin. Kevyttä on, kevyttä on. Aleksin mukaan oli kevyttä pyöräily. Minun mielestä pyöräily oli raskasta. Se on just silppua, että aloittaa ne vitun liikat. Ei ollut lähelläkään. Viimeksi mä ajoin, mä kävin samalta kohdalla, se kaatui koko pakka. Minä yritin ajaa siitä ja sitten kaaduin siihen lätäkköön.
Mutta juuri sillä hetkellä ei ollut kamera päällä. Huomasin myös, että tämä kuvakulma ei ole kaikkein paras, koska tässä pyörä peittää melkein koko näkymän ja olisi mukava nähdä myös maisemia, tällaisia kauniita maisemia. Mutta ensi kerralla osaan kohdistaa kameran paremmin. Toisaalta ihmiset, jotka pitävät pyöristä, varmasti nauttivat myös tämän minun Larun pyörästä hankitun Focus-pyörän katselusta. On ihan hyvä pyörä. Ja voin jo tässä vaiheessa paljastaa, että Larun pyörän kykyjen metsästäjä oli niin vakuuttunut minun taidoistani, että solmimme sponsorointisopimuksen. Tämä on minun 3. influensseriuran sponsorointisopimus. Olen saanut jo Vegaaniliiton jäsenyyden vuodeksi sekä hyviä kotimaisia tuulivoimalla tuotettuja sipsejä laatikollisen. Larun pyörän törmäsin puuhun. Larun pyörän yhteistyössä minulle on luvattu polkupyörän sisäkumi. Mahdollisuudet myös jatkoyhteistyöhön ovat mielestäni hyvät ja sä vaan luistelet niillä. Lähtee pito, mene! Minä menen! siinä minä kannustin Markoa ajamaan hurjapäisemmin. Tämä on järvi, vaikka Aleksi väitti, että se on lampi. Mutta sellaista oli Kirkkonummella pyöräily. Voin suositella tätä Kirkkonummen maastopyöräilyreittiä lämpimästi kaikille, jotka pitävät maastopyöräilystä vaihtelevissa olosuhteissa. Näin sitä mennään ohi. Sitten syötiin hampurilaiset. Kiitti, heippa!